Hyvää päivää. Tervetuloa minun ostoskassi-videolle. Muumimamma, tartu kameraan. Selvä juttu. Tänään olemme käyneet Halpahallissa Iisalmessa, jossa oli karamellitarjous. Eurolla 3 pussia evästä. Tämmösiä. En jaksa sinne asti. No, pitää minun tulla lähelle. No niin, anteeksi muumimamma. Minä tulen täältä. No niin, oletko hiljaa muumi? No hyvä, ole hiljaa vähän aikaa, kun minä tein tätä ostoskassi-videota. No niin tämmösiä oli Halpahallilla. Pehmo miksi? No miksi olet pehmeä? Koska olet muumimamma. No niin, olet pehmeä. Kele, vittu enkevä. Et sitten ole pehmeä. Olet kova kuin perkele pahkasika. No niin. Niin, no niin. Tuo on se perkele Pokemon, sitä ei kannata kuunnella aina. On se ihan... No niin, mene muumimamma. Siinä helvetin 16. Sinun kanssa nyt muumimamma. Voi vittu sinun kanssa muumimamma. Perkele. Mene tuonne videoimaan sen. Vittu. Ei. Anteeksi. Minun vika. No niin, kamerakin on jossain. Missä? Siinä. No niin. Mitenköhän päin tämä video tuonne nettiin sitten päätyy, niin sillä ei ole väliä. Nyt on tässä ostoskassivideo. Niin. Me ostimme Halpahallista Pehmo Mix 3 200 gramman pussia eurolla. Sitten me söimme jo 1 banaanin. Meillä on 2 banaania. Laitamme ne pään päälle. No niin. Laktoositon AB-jogurtti. Tämmönen. Noin. Sitten AB Piimä. 2%. Tommonen. Noin. Ja sitten tietenkin, niin. Tämä on hyvä. Niin. Keräkaali. Euro 69 ja 2 kilo. Tämmönen. Tämä ei mene pään päälle. Banaanit pysyy siellä. Sitten herkullinen. Ei ole vielä rappea. Ei ole vielä tarpeeksi pehmeä. Avokado. This is avocado. Niilo 22 vähän tuolle puhuu. Niin se on selkosuomea, sitä ainakin ymmärtää. Vähän korottaa ääntä. Niin, kiitos Niilo 22. Tuplapö. Kiitos. Tupakkaa on. No, sitä ei tarvitse mainostaa, eikä mainostetakaan, kun se tappaa. Ja sitten karkkia on. Täällä on tämmösiä mukavia koirantassuja. Tämmösiä. Vaikka sun voi olla mitä. Ja tärkeintä tänne minun taiteilijaelämään. Niin Jeesus-teippi. Sitä ei vähimpänä eikä viimeisimpänä, niin pitäis minulla olla teillä vielä naavia. Ja kyrpiä kaikkialla. Ja nyt ne banaanit tänne. Niin päivän sinne. Heavenly Blue. Niin tätä Hartonomin evästä. Ja että niiden istuttaminen onnistuu, niin Halpahallilla oli kukkamultaa. No se ei 1 säkki, vaan 2 säkkiä.
Niin minäpäs testailen tätä. Ja ihan halpa oli joku oma. Niin katsotaanpas täältä. Niin turve multa 85 hiekka 15. Kosteus 50. Dolominiittitalakkia on. Turpeen peruslannata MPK 12620 hivennesaine. Ja tuo MPK 12620. Näkyyköhän sinne? No, mutta kumminkin. Tuommoista. Testataan tuota multa. Mitäs muuta täällä? Niin, niitä karkkeja täällä. Niin, no ainakin on karkkia. No tuota ei tarvitse poistaa tältä videolta, mutta onneksi alkaa ilmaisesta mainoksesta. Tämä on minun ostoskassivideo. Tänään on... Näin pois. Mikä päivä? No, perjantai 30.